Ja hei hei vaan kaikille ja tervetuloa seuraamaan tämmöistä videota, missä minä näytän teille, että miten meikäläinen editoi näitä kuvia, mitä tuolla Canon EOS 6D-kamerallani otan. Ja mä tallennan ne kuvat yleensä RAW-muodossa, mutta otan myös se JPEG-muodon. Ja koska tässä nyt on eräs tuttava, joka kovasti yrittää nyt harjoitella. En tiedä, onko hänellä Photoshopia enää vai ei, mutta itsellä on Photoshop. Ja tykkään tosiaan ottaminen ja kuvia, koska harrastan valokuvausta, niin myös tuolla Photoshopin kameraroossa sitten käsitellä, koska se on aivan huippu ohjelma kuvien käsittely. Ja tässä on tämmönen tästä mun eräästä chilikasvista Shishito nimisestä japanilaisesta chili-lajikkeesta otettu kuva. Siellä näkyy siis kukkia. Ja on myös podeja löytyy tosta pariksen kappaletta. Otin tämmösen kuvan sisätiloissa hyvin heikossa valossa. Ja tämä on nimenomaan se JPG-kuva, mikä meillä on käsittelyn alla. Zoomata vähän lihemmäksi. Nähdään ja IRF Fun Viewissä me näet tätä. Katsotaan, niin tarkennus on tullut tuohon yläkukkaan. Tossa. Ja tää on kameran tallentama JPG-kuva. Tässä nyt ei paljon valoa näy. Ja näin päin pois. Niin kun näette, että kovin on tumma, väritön. Eikä mitenkään tommonen lämmin vibranssikuva ja mitään väriloistoahan tässä ei oo. Sitten käydään. Mä tossa eilen, tai no, koska nyt ikään katsottekaan tätä, niin muokkasin valmiiksi tämä, että näette millainen tulos voi tulla kamera roossa ja mitä sillä voi kaikkea tehdä. Avataan toi, se on tässä. Vähän otetaan tuommoista. Niin, tämä on aikamoinen ero tuohon alkuperäiseen otokseen, joka me nähdään tässä. Ja pienennetään se tuohon rinnalle. Miettikää, oikealla on JPG-kuva ja vasemmalla on sitten käsitelty RAW-kuva. Ihan sama kuva on kyseessä samasta kohteesta ilman mitään muuta. Eli kamera ottaa molemmat JPG- ja RAW-kuvat. Ihan tommonen hyvä vertailu vuoksi, että sä voit sitten kameralla selailla sitä ja helpommin katsoa vielä noilla kuvan katseluohjelmilla. Sen mä tykkään tehdä. Mutta mitä kaikkea voi sitten kamera RAW:ssa tehdä? Sen mä näytän tässä nyt. Tää on siis aivan käsitelty kuva. Täällä on exposurea, kontrastia pystyy säätämään, highlightseja, varjoja, shadows, valkotasapaino, whitesit ja blacksit myös. Clarity on sitten tää selkeys kautta rakenne, eli enemmän näkyy sitten noita yksityiskohtia, jos clarityn pistää tappiin, mutta myös samalla kuvasta tulee hieman rakeisempi. Värikylläisyys, saturaatio, kaikki. On myös kuvan lämpötila ja tintti tuolta violetista vihreeseen. Valkobalanssit voi täältä säädellä sään mukaan periaatteessa, että kuinka niin kuin, että se on kuvattu. Samanlainen white balance kuin se on ollut kuvatessa. Automaattinen säätö, päivän valopilvinen, varjoisa. Tungsten oli muistaakseni tuommoiset normaalit putki. No, sähkölamput, sitten on loisteputki, salama ja custom. Pystytkää sitten täältä erikseen näitä tonejakin säätämään parametrisesti tai pisteiden mukaan. Niihin mä en ole koskaan tässä kamerarossa koskenut, mutta me mennään täältä nyt nollaamaan kaikki. Eli kameraprofiili, mä yleensä otan tuon portrait-moodin käyttöön tästä, koska se antaa ne parhaiten mulle, että se ottaa niin kuin nämä etualan primary-värit huomioon paremmin, eli punainen, vihreä ja sininen. Ja landscapeissa se ottaa sitten vähän tuota taustaa enemmän mukaan ja näin päin pois, mutta laitetaan nämä kaikki täältä nollille, niin päästään lähemmäksi tota, mikä meillä, ja tuskin me nyt edes tuohon mitä me on tähän säädetty, niin päästään edes kunnolla itse laittamaan.
tosta nollille spittouningit. Ja noi on jo nollilla. Ja täältä vaan sitten painetaan default. Mitäs tää? Täällä oli nämä, mitä mä... mikähän se nyt oli? Mielenkiintoista, kun ei voi muistaa. Olikohan se noin? No. No nyt ollaan aika lähellä tota. Niin. Mitä me nyt täällä voidaan tehdä? Tossahan se on niin kuin kuvattuna. No nyt on aika lähellä. Sitten tätä lähtötilannetta. Ja toi vielä nollille tosta. No jaa. Anyways. Ja täällähän nämä tosiaan, vaikka sä pistät default, niin nämä jää aina. Aina noin. No nyt. Tää on siis tää lähtötilanne ja me hokattiin tossa aikaisemmin, että tarkennus on aika hyvin täällä ylhäällä. Ei ollut todellakaan tarkoitus. Mä vaan nappasin tuolta sohvalta vähän kauempaa tuolla mun 70-200 putkella Canonin F4:llä. Elikkä ihan tosta voidaan vaikka painaa auto, niin se tekee automaattisesti omat säätönsä tänne. Ja jos mennään vähän tuohon lähemmäksi, niin... tää on nyt 33% suunnattu, niin tää clarity tosiaan, niin te näette nyt, mitä tässä kuvalle tapahtuu, kun tätä säädetään vähän enemmän tonne tappiin, siitä tulee noin. Elikkä otetaan toi vähän enemmän kuvaa clarity tapissa. Ja sitten toiselle päin, jos haluatte tehdä vähän tämmösiä enkelimäisempiä kuvia, niin sitä voi saada myös hyvin paljon pehmeämmäksi. Mutta meillähän, me laitetaan tohon vähän noin, toi defaultiin takaisin. Ja lämpötilaa kun säädetään, niin se oli vähän enemmän täällä keltaisen puolella. Siitä tulee vähän värikkäämpi jo tossa vaiheessa. Mustia voidaan, niin kuin nähdään, että mustat joko pois, tai sitten mustat on aivan tapissa. Ja whiteseja kun vähän säädellään, niin saadaan tuolta takaa tuommoista hyvää loistetta esiin. Me voidaan myös varjot poistaa, tai sitten, no nyt varjot on maksimissa. Jos me otetaan varjot pois, niin me saadaan myös tuolta alhaalta esille enemmän kuvaa. Ei nyt oteta aivan kokonaan pois. Highlightsit. Eli nämä NS-kohokohdat, me voidaan niitä enemmän tosta vähän loistottaa. Noin. Kontrasti. Tää on aina kinkkinen mun mielestä tää kontrasti. Sitähän tulee periaatteessa molempiin päin vähän terävämpää. Mutta nähdäänkö me tosta, jos me kontrastia lisätään, niin tonne tulee myös tommoista takaloistoa aika pahasti, jos me se laitetaan ihan tappiin asti. Jos me otetaan kontrastia pois, niin ne sitten katoaa myös siitä. Vähän saa olla kontrastia. Ja sitten exposure, eli tää, en muista suomenkielistä nimitystä sille, mutta jos laitetaan sitä vähän miinuksen puolelle, tai tuohon lähemmäksi, miinus 0,10 näyttäisi olevan ihan ok. Noin. Katsotaan vielä, että jos kuvan lämpötilaa me saataisiin tota vähän vielä loistokkaammaksi. Se on niin kovin kylmä tuolla sinisen puolella. Katsokaa nyt. Hyrr! Niin kuin olisi pakastimessa otettu toi kuva. Mutta totakaa nyt ei kannata ihan liioitella. Tässä on tässä myös kuvan tinttaus niin sanotusti. Mä sanon aina tinttaus. Jos halutaan enemmän vihreätä sävyä, niin sit sitten... Mä itse asiassa tiedän, että miksi... Miksi toi homma? Saturaatiota pikkasen voidaan poistaa tosta itse kuvasta. Jos me otetaan se kokonaan pois, niin sieltähän lähtee sitten toi värit kokonaan. Mutta värikylläisyys tai toi värin lämpö, vibrance, niin sitä voidaan pikkasen... Jos me laitetaan se tappiin, niin se on tosi lämmin. Tai värikylläinen niin sanotusti. Pieni zoomaus taas tonne suuntaan. En nyt oo aivan... Tää ei oo niin hohdokas kuva kuin oli siinä aikaisemmassa. Jos me pistetään mustat tappiin, niin toi kontrasti taas rupeaa ja kaikki muut elementit haittaa vähän tohon kuvaan. Mut näitähän siis kannattaa ehdottomasti ja suosittelen kokeilemaan itsekin. Ja tästähän sen näkee, että clarityä kun pistää tappiin asti, niin toi kuva
Mennään vähän vielä yksi askel eteenpäin. Clarity on nyt satasessa, jos me sitä vähennetään, niin toi kuva pehmenee. Kuvan selkeys niin sanotusti. Pikkasen noin, ja varjoja saisi nyt olla vähäsen enemmän. Entäs nää valkoisuus. Ja katsotaas, verrataan nyt siihen edelliseen sitten. Tässäkin on tää muutos jo aika hyvin nähtävissä. Mennään tänne seuraavalle välilehdelle, näytetään mitä täältä kaikkea voi tehdä. Mä teen nää aina yleensä tuolla Photoshopissa. Näähän voi myös tässä tehdä, että tulee mahdollisimman ns. Hyvälaatuinen kuva sitten. Highlightseja. Voi myös täältä säätää kaikkea mahdollista. Mut tyydytään nyt säätelemään vaan tästä. Saadaan kuvaa vielä enemmän esille tosta Darksit, jos sen laittaisi vielä noin tummaksi. Ja sitten varjoja taas täältä hoidellaan veke niin sanotusti. Tää on täältä ylhäältä todella hyvin erottu nyt tosta taustasta, kun se tässä ei niinkään hyvin erotu. Ja sitten täältähän sä voit tehdä kaikki maailman terävöitykset sun muut. Ja niin päin pois. Täällähän on meillä tosiaan tää noise, eli kohinan hävitys niin sanotusti. Eli täällä on pistetty luminanset, eli tää, no, loisto, mikä tämä nyt on? Läpiloistoon, siksi mä sitä sanon periaatteessa. Kaikki on täällä luminanset detaileista, kontrastista ja väreistä ja väriyksityiskohdista. Kaikki on tässä. Mitä tapahtuu, kun otetaan ne pois? Tästä tulee tämmönen. Elikkä kohina on lisääntynyt huomattavasti. Otetaan luminanse siis takas käyttöön. Tosta ja sitten värit myös. Noitahan tossa meillä ei aikaisemmin. Noniin, kaikki punaiset täplät. No ei nyt ihan kaikki hävis tuolta. Täältä voidaan tehdä myös terävöitykset. Kaikki mahdollinen. Sehän tarkoittaa toki sitä myös, että tuohon tulee sitä kohinaa taas lisää. Noise reduction ei sitä. Tässä nyt on siis tullut tämmönen määrä tätä kaiken maailman artifakteja ja kohinaa sun muuta. Eli jos me nyt otetaan noi tuolta helvettiin, ne pitäisi siitä hävitä. Tuossa on tommosia ihmeellisiä punaisia läiskiä vielä vaikka millä mitalla. Menisikö se tolla, että me otetaan luminance detailin pois tai color detail? Ei se sillä mene. Valitettavasti. Masking, jos me otetaan käyttöön, nyt sillä ne vähän lähti. Mutta tästä kuvasta tuli saman tein nyt vähän sitten tommonen täplikämpi, niin sanotusti. Mennään nyt katsoa, että pystytäänkö me tintataan sitä kuvaa vähän. Me nyt laitetaan tota kuvan tinttausta vihreämmäksi. Sinne tulee enemmän taas noita artefakteja. Periaatteessa tuon voisi ottaa ihan nollille. Vibrancea ja clarityä vähän vähennetään. Noin. Sillä on, tossakin näkyy tommonen laikku. Vai onko se mun rilleistä kiinni? Se voi olla. Se voi olla. Ja nyt mä en tee mitään ihmeellisempiä tässä nyt kuitenkaan tehdä. Tää on tämmöstä vähän, että millaisesta lopputuloksesta sä itse tykkäät. Melko lailla siitä kiinni aika hyvin. Mitäs muuta me täällä nyt voidaan tehdä? Voidaan säätää, totta kai, nämä nyt voi ottaa täältä pois. Tästä nyt tulee totta kai todella paljon tylsempi. Mutta ainahan me voidaan täällä lisätä exposuret, kaikki tämmöiset. Joka lisää aina totta kai sitä kohinaa myös. Vähän säädellään ja käännellään ja väännellään.
Ja tää on yksi mun, vois sanoa melkein, että lemppari kohdista tämän kuvan muokkauksessa on nämä HSL kautta grayscale, eli värien säädöt. Pelkkä grayscale tosta defaulttina näyttää tuolta automaagisesti noin, mutta tähän sä voit säätää täällä melko lailla mitä tahansa väriä. Todella pikkutarkasti. Tässä nyt on meillä paljon vihreätä. Me voidaan vihreän sävy muuttaa tuolta... näkyykö se? Kyllä se pikkasen näkyy. Enemmän kellertäväksi se olisi ton näköinen. Enemmän sitten tonne jopa sinisen puolelle. Se on tommonen. Mutta sitten myös keltaisia, mitä tuolla löytyy, voidaan säätää vihreäksi. Tai sitten tonne vähän punaisemman puolelle. Se nyt ei todellakaan näytä hyvältä. Sitten täällä on myös saturaatiot, punaisten saturaatio täysillä. Näyttää tuolta, koska tässä kuvassa nyt ei paljon punaista löydy. Me voidaan periaatteessa ottaa se kokonaan pois. Oranssia löytyy täpöllä ja oranssi täysin pois. Meillä on noissa lehdissä pikkasen oranssia, niin käytetään sitä nyt kuitenkin. Elikkä saturaatioiden säätöä ja vihreässä... saturaatiota kun säädetään, niin se ei nyt paljon vaikuta, kun meillä on toi oranssi täällä pois melkein kokonaan. Melkein kokonaan. Otetaan se vieläkin tosta. Noin. Luminanset, eli tää kuultavuus niin sanotusti oransseista pois se kokonaan. Noin. Ja nyt se niinku läpikuultavin kaikista, eli se tuosta noin. Ja katsotaan nyt vaan miten tää homma vaan. Tää näyttää itse asiassa melko siistiltä noin. Ja katsotaan miten se noihin vihreisiin reagoi. Ja nyt kun meillä on toi, niin me voidaan vielä käydä katsoa sitä klarityä. Että miten me säädetään. Klarityä ei kannata olla liikaa. Ainakaan mun mielestä. Ja tämä siis on tämmönen melko pelkistetty demonstraatio, että mitä tällä Adobe Camera Raw-ohjelmalla voi tehdä. Tai mitä mä teen yleensä kuville sillä. Kokeillaan nyt tuolla eteenpäin. Ja undo-napeleilla Ctrl-Z ja Ctrl-X, niin sitten aina voi palata siihen toiseen pisteeseen. No, toi nyt näyttää ihan okolta. Ja täältä kameraprofiile, eli se on täältä camera calibrationista. Sähän voit myös tehdä täällä linssikorjauksia täältä. Eli jos sä et ole tyytyväinen, mitä sulla on tullut, sä voit niin sanotusti emuloida täällä jotain linssiä. Meillä on itsellä just käytössä tämä yksi linssi, mutta meihän ei tarvita, koska mä en ole siihen ikään oikein tykästynyt. Vinjettiä voidaan tänne laittaa noin, toiseen suuntaan tulee sitten mustaa, miten ympyräinen se on. Voidaan tehdä vaikka noin, miten toi reuna, millainen se on, onko se täysin tämmönen ovaali, tai sitten vähän tämmönen... laitasempi niin sanotusti. Mutta, eihän me nyt tohon muuta tarvitakaan. Kameraprofiilista mä aina melkein valkkaan joko landscapein tai portraitin, mutta voidaan myös katsoa, että miltä ne näyttää. Tää on siis ihan standardi. Kameralle uskollinen näyttää sen näin. Sitten on landscape. Landscapehän ottaa... vähän enemmän noita primaarivärejä, punainen, vihreä ja sininen tuolta taustemmalta. Se ei ole sana, mutta käytetään sitä silti. Tämä on neutraali. Sitten on portrait. Standardi. Me ollaan tähän mennessä käytetty aika hyvin tuota portraittia. Ja nyt kun näkyy, että tossahan on toi... Näyttää tolta, eli täällä on vähän enemmän tuota violettia, niin... pukata varjot enemmän vihreän puolelle. Meni vähän liikaa. Sitten ruvetaan säätämään näitä primaarivärejä.
Eli saturaatio. Punaisen saturaatio aiheuttaa tämän, jos me laitetaan se täpölle. Eli otetaan sitä ihan pois. Pois. Noin. Punaisen huota, eli sitä skaalaa voidaan vetää joko täpölle tai sitten toiseen suuntaan. Täpölle se näyttää tolta. Eli tossa vaan näyttäisi hyvältä. Sitten on vihreä. Ehkä se tärkein kohta tässä. Saturaatio pois, näyttää aika tylsältä. Ja skaala. Skaala voitaisiin vetää johonkin tohon esimerkiksi. Sininen. Sininen. Olkoon se nyt vaikka tossa. Exposurea pikkasen noin ja kontrast. Katsotaan vielä näitä. Noin vaikka. Mä nyt ei siihen samaan tulokseen kuitenkaan päädytä, eikä välttämättä edes haluta päätyä. Tuolla alhaalla on tommonen kohta, mistä mä en oikein dikkaa. Mut tämmöstä kaikkea tällä voi tehdä. Siis kyllähän tämä nyt vielä värikylläisemmäksi saa tosta esimerkiksi noin. Sitten laitetaan, olikohan se tossa. Näytä hienosti, miten tämä nyt saa. Sitten täältä jos otetaan vielä noin luminanset sun muut. Hemmettiin, koska niitähän meillä ei ollut siinä aikaisemmassakaan. Pitäisikö tyytyä vaan tähän? No, vaikka noin. Mutta tää nyt on vaan tällainen demonstraatio, että mitä kaikkea tällä nyt voi tehdä näin, niin kun, jos pelottaa se kamera RAW-kuvien käsittely. Tämän jälkeen mä yleensä vaan painan Open Image. Se avaa sen Photoshopissa, jossa mä voin vielä sitten tehdä tälle tarvittavat omat pikkusäätönsä, mitä mä yleensä teen. Ja totta kai mitä tehokkaampi kone, niin sitä nopeammin nämä prosessit menee. Mä ihan läppärillä tätä tässä nauhoita, ja tää läppäri ei oo mikään tehomylly, niin kestää hieman. Näin. Ja sitten kun otetaan toi suurennuslasi tuolta käyttöön, painan aina ton fit screen ja pikkasen vähän suurentelen tosta, miltä tää näyttää täällä. Tää siis avaa tämän RAW-kuvan täällä suoraan Photoshopissa, eli tää ei oo nyt JPG-kuva. Sä voit tehdä tälle ihan mitä tahansa, ja kaikki mitä sä teet tulee tonne historiaan, jota sä voit sieltä vielä säätää. Täällä me mennään sitten tänne imageen, ja mä yleensä katselen, että miltä tää näyttää automaattiasetuksilla. Auto contrast esimerkiksi, mitä se teki äsken. Pikkasen se sitä selkeytti. Sitten auto tone tuli noin. Jos me vielä laitetaan auto color, siitä tulee tommonen. Mielenkiintoinen. Ja mennään tosta ottaen toi auto tone vielä pois. Noin. Elikkä meillä on tää historia täällä tallessa, niin voidaan sieltä sitten mennä säätelemään. Täältä mä yleensä vedän ton brightness contrast. Ja jos tää legacy ja automaatti ei saa mitään aikaiseksi hyvää tulosta. Elikkä siitä tuli tommonen tai tommonen. Toi ei oo hyvä. Ainakaan omasta mielestä. Ei me sitten käytetä sitä. Sitten leveleistä yleensä otan täältä Midtones, Brighter tai Darker. Mutta katsotaan mitä kaikkea muuta täältä löytyy. Autoa en oo ikään käyttänyt eikä näitä color pickereitä. Kontrastia. Varjojen heikennys tai kevennys. Ja sitten kevyempi kuva. Keskisävyt. Tää nyt ei oo ihan. Tässä on liikaa kontrastia, niin Midtones Darker, keskisävyt tummemmaksi. Ja ok. Tolta se näytti ennen, tolta se näyttää nyt. Elikkä nää on saatu vähän täältä
nää vinjetin reunamat vähän blurretummiksi, jos näin voisi sanoa. Mitä me vielä voidaan säätää? Kurvet, eli levelit ja kurvet mä väännän täällä Photoshopissa. Täältä löytyy muun muassa, että saadaan tummemmaksi kontrastia. Sitten otetaan kevyemmäksi. Lineaarinen kontrasti on aina ollut se mun suosikki, medium ja negative ja vahva kontrasti. Mutta me ollaan yleensä toi linear kontrasti otettu. Kaikkea täällä pystyy säätämään, mutta ok siihen. Ja nyt ollaan aika lähellä tätä loppuvaihetta. Voidaan myös käydä katsoa, että mitä exposurea me saadaan tänne aikaiseksi. Tässä on aina gamma correction tekee tämän. Siihen mä en yleensä kato ollenkaan, että en saa. Tätä mä offsettia mä yleensä pistän vähän näin kevyemmäksi. Eli näkyy, häivytys taitaa olla tää termi tälle. Tässä se on ei häivytettynä, ei todellakaan häivytettynä, ja tässä se on häivytettynä ihan tappi. Eli tuommoista vähän niinku ns. Palanutta kuvaa. Offsetti ehkä tuohon kohtaan. Exposurea voidaan säätää joko tappiin asti. Mitä se hyödyttää, jos se on plus 20? Ei ketään, ei mitään. Eli se voi jättää nollille. Ja sitten vaan painetaan OK. On saatu siitä tommonen hieno häivytetty kuva. Voidaanko me mitään muuta säätää? Voidaanhan me tehdä vaikka täällä mitä. Shadows ja highlights on toinen, mitä voitais säätää. Ehkä värien korjausta, keskisävyjen kontrastia. Ei tarvita highlightseja. Ihan mitä tahansa pystyy Photoshopissa säätämään, jos... Oho, painettiin vahingossa OK. Jos lähti sen nyt. Mutta ei. Filteristä mä yleensä väännän tämän Smart Sharpenin ihan tällä joko Gaussianilla tai Lens Blurilla. Tossahan on pika tommonen ruudukko, mistä me nähdään, että miltä se tulos sitten vaikuttaa. Meillä on amountti on 53 tällä hetkellä, ja katsotaan mitä tapahtuu, jos me laitetaan se vaikka tonne 172. Joo. Kuvastahan tulee terävempi, mutta samalla myös artifaktit sun muut ilmestyy tonne. Otetaan ihan toi Lens Blurri, painetaan OK. Käsittelee. Ei tää nyt paljon tohon kuvaan muutosta tee. Ja näin. Voisin sanoa, että meillä on kuva valmis. Sitten sä voit periaatteessa käydä vaikka tallentamassa tämän tonne koneelle. Ihan mitä haluaa. Täällä nyt on muita juttuja. Vaikka JPEGinä. Ihan mitä tahansa haluat ja näinpä pois. Mutta tässä on tää meidän alkuperäinen kuva edelleen. Oho, se nyt meni vähän. Alkuperäinen kuva löytyy tästä näin vertauksena. No. Hieman vielä noin suurennella. Jahan se leikattiinkin siitä. No niin, eikö vaan tämä on aivan eri kuva. Missähän se meidän tossa. Noin. Näin. Näin voitais sanoa ja katsoa tää näin. Noin. Elikkä oikealla kameran ottama alkuperäinen JPG-kuva ja vasemmalla käsitelty Photoshopiin siirretty RAW-kuva. Kaikkea mahdollista voi siinä RAWssa säätää ilman, että kuvasta häipyy mitään. Niin kuin näkyy, JPG-kuva. Tallennat sä sen kameralla tai teet sä sen koneella ja käsittelet JPG-kuvaa, siitä lähtee aina jotain yksityiskohtia sun muuta. Kamera RAW:ssahan se kuva on se, mitä sä kuvaat. Se on sitä raakaa dataa niin sanotusti. Se on vähän vaikea itse selittää, kun kaikki on tuolla päässä melkein englanniksi. Raakaa dataa ja sä pystyt sitä muokkaamaan, säätelemään, kääntelemään, vääntelemään ilman, että siitä katoo sitä kuvasta about yhtään mitään. Ja sitten sä avaat sen RAW-kuvan
Photoshopissa sä voit tehdä siihen edelleen niitä muutoksia ja tallentaa sitten myöhemmin JPEGiksi ja näin päin pois. Mut eiköhän me näillä mennä sitten eteenpäin. Toivottavasti tästä jollekin jotain apua tai hyötyä oli bulkkina, eli näin päin pois, jos sä niitä raakakuvia käsittelet, tai käsittelet yleensäkin ison määrän kuvia ja teet niihin ne tasan tarkat samat muutokset, niin on varmasti kätevämpi vaihtoehto toi Adoben Lightroom, jossa sä voit tehdä tosiaan useammalle kuvalle ne samat säädöt. Voithan sä tehdä sen myös kamerarossa, mutta se on raskaampaa, hitaampaa ja näin päin pois. Eli Lightroom on sitä varten periaatteessa sitten se parempi vaihtoehto. Mutta meikäläinenhän tykkää, vaikka mä ottaisin keikkakuvauksessa joku 100 hyvää, kelpaavaa kuvaa bändistä. Mä käyn ne 100 kuvaa läpi yksitellen sen JPEGistä ensin, että mikä näyttää kaikkein parhaimmilta. Siihen mun tarkoitukseen sitten mä otan kameraroossa käsittelyyn 10 kuvaa kerralla aina. Sitten rukkailen ne yksitellen läpi. Mä tiedän, että se on hidasta, mutta mä tykkään, että mä saan sillä parhaimman tuloksen. Okei, mutta tosiaan toivottavasti tästä jollekin jotain hyötyä oli. Ainakin näette, että mitä kaikkea kameraroolla pystyy tekemään ja millainen se lopputulos on tuohon normaaliin JPEG-snapshottiin verrattuna. Ei muuta kuin kiitti, että jos katsoit tähän asti, peukku ylös, peukku alas, tee ihan mitä haluat, jätä kommentti, tilaa kanava. Pitäisikö näitä tämmöisiä kuvankäsittelytutoriaaleja tai asiaan liittyviä juttuja käydä läpi enemmän? Vai jääkö tämä tähän? Se nyt jää nähtäväksi. Mitä te haluatte nähdä? Mikä vaivaa teitä kuvan käsittelyssä? Niin, palataan seuraavissa videoissa. Moi moi!